Oulun yliopistoon kannattaa tulla opiskelemaan siksi, että meillä on 6 tiedekuntaa, valtava määrä eri oppiaineita saman katon alla. Tämä mahdollistaa erittäin hyvin monitieteiset opintokokonaisuudet. Helsingin yliopistossa on mun mielestä innostava opiskeluilmapiiri. Finanssialalle kannattaa tulla opiskelemaan. Finanssialalla on paljon töitä lähitulevaisuudessa. Monipuolisia työtehtäviä, kansainvälisiä tehtäviä, asiakastehtäviä. Welcome to the European Bar School. You can study here. It's a 4-week course and it's a great way to do it, to have an extra job while you study something else, or if you want to travel around the world. No, Sibelius Akatemiaan kannattaa tulla opiskelemaan sen takia, että musiikki kuuluu kaikille ja sitten meiltä saa niin hyvät eväät sen musiikin ilosanoman levittämiseen. Eli Rikosseuraamusalan koulutuskeskukseen kannattaisi tulla opiskelemaan, jos on kiinnostunut monipuolisesta ihmissuhdetyöstä vähän tällaisessa erilaisessa ympäristössä, eli vankilamaailmassa. Seinäjoen ammattikorkeakouluun kannattaisi tulla opiskelemaan minun mielestäni sen takia, että meillä on paljon yritysyhteistyötä oikeiden yritysten kanssa ja sitä kautta pääsemme heti käytännön työelämään käsiksi ja oikeisiin töihin.